Ja vois vähän päivitellä kuulumisia tästä meidän metsälöytöramplerista. Mä kävin tuossa viime viikolla tätä jo vähän puuhastelemassa, koska tiesin, että huomenna tällä täytyy lähteä ajamaan pitkä matka. Eli viime viikolla mä laitoin tuosta kiiltävältä pensapumpulta tästä vaan letkun tästä yli ja laitoin venekanisterin tänne, tänne kattotelineen päälle. Ja se oli niin kuin siitä meni vaan suoraan sitten. Mutta se oli vähän hasardin ratkaisu. Niin nyt vedettiin ihan pensaputki ihan tuolta auton pohjasta alapuolelta. Ja venekanisteri on nyt sitten takaluukussa. Eli se on vähän turvallisempi nyt kun se on siellä. Oikea tankki on vielä kesken, sitä ei nyt tähän hätään ole ehitty, koska meillähän nyt on niin paljon muita projekteja niin kuin olette videolta nähneet. ilman putsarin vähän sipistelin ja pistin ensimmäinen maalipurkki, mikä spray -maalipurkki, mikä vastaa hyllyssä tuli, sattui olemaan tuommoista tota, maalia, tuommoista vihreitä ja sillä vaan sutasin menemään. Sai ihan hyvän. Ää, Tuohon tuli se rauta, mistä mä oon puhunutkin, eli tuohon paksumpi tuollainen. tämä on piilteemasta tuohon valmis kulmarauta, koska nämä on liian mun mielestä liian hepposet, mitä mä oon aiemmin tehnyt. Tää on nyt paksua rautaa ja ruu ruuveella tuossa kiinni, niin ei va varmasti nouse tuosta toi syyläri mihinkään ylöspäin, vaikka kone liikkuskin tässä suunnassa. Ja eikä oo liikkunutkaan milläänkään mihinkään. Ja sitten tuolla alhaalla, tuolla on pulkki. Jossa on oikein iso prikka, ja se pitää sitten tätä niinku tässä suunnassa tuolta alhaalta. Eli että syyläri ei pääse taipumaan niinku sitten viiman mukana tänne koneeseen päin. Ja se on pitänyt sen siellä hyvin. Sitten tämä flekti on ollut pikkusen liian lähellä tuota syyläriä. eli mä ihan, ihan aavistuksen verran vaan taitoin näitä. Tänne sisäänpäin sisään näitä Flektin siipiä, niin että se nyt on niin kuin yli 10 milliä tuosta kuitenkin tuosta syyläristä. Ettei se, ollut, se oli, se oli niin kuin muutaman millin päässä, niin se oli liian lähellä. Nyt on hyvä. Remmi on liian löysä, niin kuin jostain vanhasta videosta muistatte. Tämä on pikkusen liian pitkä toi. Mutta ei se nyt ainakaan, se vähän siinä aluksi vinku, mutta ei se, ei, se, ei se nyt tota. Ei se vingu eikä se myöskään luista. Mutta toi on, toi on pykälää liian pitkä toi, toi remmi. Se on jossain mulla ylhäällä kuinka pitkä toi on, niin siitä viisi milliä lyhyempi pitää ottaa. Mitäs muuta? Me käytiin testilenkillä, täytettiin öljyä, täytettiin jäähdytysnestettä. Se puski heti ylimääräiset sieltä pois. Ja käytiin testilenkillä ja meillä on tarrakilvet, Ihan hyvin se toimi. Pyyhkiät ei toimia. Just tietenkin silloin sattu satamaan, että pyyhkiöitä meillä ei ole. Eli ei voida lähteä, jos on vähäkään, että meinaa sataa. Mutta jos on aurinkoista, niin, niin lähetään Ja huomenna lähetään tosiaan tällä poriin. Eli todellakin huomenna lauantaina Tampereelta poriin tällä näköisellä vehkeellä tulee ihan käsittämätön seikkailu. Päästäänkö edes kilometriä, kymmentä kilometriä. Matka on kuitenkin poriin kaksi tuntia. Ja tota, tulee ihan älytön meininki. Päästäänkö me perille? Pojan kanssa lähetään. Ja tota, tulee, ihan, tulee ihan käsittämätön seikkailu. Porissa on AMC-miitti, euromiitti, eli näiden autojen merkkikerhon tapaaminen, kesä, kesäkauden päätapahtuma. Katsotaan, päästäänkö tällä perillä, perille miten käy. Kuvataan sieltäkin sitten matkaltakin video ja puhumattakaan, jos päästään perille, niin tietenkin kuvataan siellä autoja ja, ja muutenkin meininkiä. Tulee ihan uskomaton seikkailu, päästäänkö perille. En osaa sanoa, mutta nyt ainakin toimi ihan ok toimi tossa tota, koe, pienellä lenkillä Vähän kaasutin, ehkä supsutteli siinä, mutta, mutta tota, kyllä me sillä lähdetään huomenna kokeilemaan. Ei mitään, jää kuulolle, miten tässä käy.